Huomenta. No nyt nukutti hyvin. Heräsinköhän minä 6 eka, sitten 8. Nyt kello oli yli 10, kun heräsin. Kello ympäri melkein tossa. No menihän mulla kyllä tuo video editoinnissa jonnekin 12:30 ja ladatessa sitä ja muuta. Kuitenkin hyvät unet. Unet varmaan rytmi on nyt Vegasin rytmissä. Mennään syömään Vegasin halvin buffetti, eli tuota. Elikkä. Mähän käytiin Markuksen kattella viime kesänä ainakin pari kertaa tässä Main Street Stationilla tässä ihan Remon Streetin päädyssä tässä lähellä. Reilulla parilla kympillä pitäisi täällä pystyä syömään. Tää on vanha kasino. Semmonen täsmennys muuten videoihin tästä budjettitilanteesta, että se 4 000 käteistä siis on verrattu pelkkiin peleihin, että muuten minä maksan luottokortilla kaiken. Kun pelejä ei voi kortilla maksaa. Hinnoittaa tällä aika lailla ennallaan viime vuoden tasolla. Ja äsken ne kielti jo kuvaamisen tuossa, niin ei uskalla tuolla gimbalin kanssa kuvailla. Oikein mennyt löytää mitään syömistä tuolta. Tuo savustettu lohi oli hyvää viime vuonna, varmaan edelleen on. Leipä ei löytynyt mistään minkäänlaista. Juomista tilasin kahvi, coffee with milk ja orange juice, niin tuli tämmöset näin. Ne kahvimaito olisi ollut tietysti tuossa, niin se toisi nyt tälleen sitten lasillisen maitoon, mutta kai se menee noinkin. Otetaanhan vielä tämmöset jälkkärit, ei syödä ihan nyt ähkyy asti. Saatiin muuten se appelsiinimehukki, piti mitä pyytää uudestaan. Mites kun tuossa maksaessa mie 15 € maksoin tippiä kortilla ja tuota, näin semmosen gratuity lapun mulle käteen ja se otti tuo pöytää ohjaava mamma otti sen lapun, niin tuota, pitääkö mun nyt vielä tähän pöytään jättää tuonne itse tarjoilijalle, niin vielä tähän tippiin. Kai se pitää varmaan lopuksi joku täällä jättää. Se kun näistä ei ole oikein perillä näistä tippikäytänteistä. Tällainen turnaus. Kohan meidän alkas pelit runaamaan. No nythän ne on tarkkoja kuvaamisesta, kun tuota, tuolla salissa koitin tuommoista yleiskuvaa ottaa, alkoi just tauko, niin sanoivat, että ei ole sallittu. Viime kesänä ei kielletty missään ja nyt on tänä kesänä jo tänä päivänä kahdesti kielletty, että tiukaksi menee. Mut joo, ensimmäinen tauko ja nythän tässä menee suorastaan loistavasti, kun aloituspinossa ollaan edelleen. 2 pottia on peräti voitettukin, että paljon pieniä hävitty, mutta otettu 2 takaisin. Ja ensimmäinen oli, että Kalleet 3 pettäsi ja Vihu makso. Sille jää potillinen taakse. Kalle 7-7 on floppi. Sököttelin sen, löin pienesti turni ja löin loput riveriä ja se ei maksanut sitä enää sitä riveriä. Ja sitten toinen AK:lla 3 pettäsi ja Vihu kippas, mutta paljonhan se on nyt blindit. Olisiko 800, olisiko sitten joku 40 big blindia nyt tauon jälkeen sitten tuon stäkki vartin tasot, että aika nopeastihan tuossa tapahtuu. Joo, siinä on hyvä kaveri vasemmalla puolella, sitten näkee se kun on foldaamassa, se katsoo kortit hyvissä ajoin, niin se ottaa ne silleen käteen, että se on valmis ne heittämään pois. Ja sitten jos se haluaa vaikka limpata, niin se ottaa jo ne merkit käteen valmiiksi se ennen kuin mie toimin, niin siitä näkee jo, että mitä se meinaa tehdä, niin saa vähän lisää infoa, mutta en ole kyllä päässyt hyödyntämään missään vaiheessa tuota sitä tietoa, mutta ehkä vielä. Jees. Taistelu jatkuu. No niin, toinen tauko tässä ja tuota lainithan nousi aika äkkiä, kun vartin tasot, niin siinä oltiinkin äkkiä tilanteessa, että meillä on semmonen, meillä oli joku vajaa parikymmentä pikkulaintia. Ja alankohan me Buttonilta vai cut-offista S-jätkän. Ja Vihu reissaa BB:ltä silleen, että me on käytännössä, me on sitten all in, jos me maksan. Niin mä oon ihan tyytyväinen, että mietin se maltoin kipata. Tietysti kaikki talkoita sanoo, että pitää tietysti siinä mennä, mutta ajattelin kyllä täällä se reisturange on niin vahva, että ei kannata noita turhia arvoja ottaa. Se näyttikin agaat sitten, niin hyvä näin. Ja tuota, olikohan heti seuraava käsi. Mie vaan sitä suurin piirtein keskeltä, niin mustat naulat. Meillä on joku 15 BB:tä. Mustat naulat ja BB:ltä flättää semmonen keski-ikäinen nainen. Ja tuota, floppin Kalle jätkä, onko se nyt 5 vai mikä, niin mie lyön tuota lyön ja se tulee siihen kyllykkeen.
No tääkin vähän huolestuttaa, että nää kyllä ei kovin, en usko, että millään vedolla tai millään tulee kylkeä, että kyllä sillä jotain on. Että, mutta no 15 BP syvänä mietin käden aloitin, niin mä ajattelin, että no tässä mennään nyt sitten, että kävi miten kävi ja painan siihen kaikki. Se miettii jonkun aikaa ja kippaa sitten ja näyttää Kalle, eli siitä ihan hyvä potti. No sit taas vähän eteenpäin, niin näitä käsiä alkaa tulemaan, niin AK:na vaan aikaisesta. Pienempi pino menee siitä pari paikkaa vasemmalta menee sisään. Ja otan kiinni totta kai, ja sieltä kääntyy sitten AK. Se tuli kotiin tällä tavalla. Sitten ei tainnutkaan loppuvuosi tapahtuu mitään ihmeitä. Blindit nousi, niin mulla on tuossa nyt semmonen 10 big blindia nyt sitten. Kun taas peli jatkuu. Nyt meni re-entry kiinni, niitä ei voi ottaa. Ja tuo päiväturnaus alkoi nyt, niin sekin on kahdessa deep stack. Niin sitten jos taista tippuu, niin siihen seuraavaksi katsoo, että käykö tässä vaikka syömässä ennen. Alright, good game you guys. GG. Have a good summer. Alright, you too. No niin, nyt ei ole paljon aikaa, otetaan nopeasti yksi käsi tuossa. Blind vastaan blind, kun on 20 big blindia. SP, mikä on hyvin agro, se on flopilla varsinkin, niin reissaillut paljon, niin tuota, se täydentää SP, meillä on BB:llä QT, mie reissaan, se ottaa maksun. Floppi, guu korkea, ja onko se kolmonen ja nelonen? Mie lyön siihen. Se painaa siihen kaikki. No tätä vastaan minä mietin yhtään ilman muuta heti maksu. Sieltä kääntyy 7-8 sillä takaoven väriveto ja onko se joku takaoven suoraveto mahdollinen kuitenkin? Joo, mutta se ei vetele ohi, niin siitä saadaan hyvää pinoa. Sitten samaa kaveria vastaan, niin tuota floppaan tripsit, 3 katuun valuee, erittäin hyvää. Sitten peli etenee ja tuossa jossain vaiheessa blindit nousee aika äkkiäkin ja pelaajia tippuu, niin se AK:n avaan aikaisesta positiosta. Iso pino puskee BB:ltä sitten sieltä myöhemmin. Nyt on iso all-in S10, Kalle vastaa S10. Hyvä. Hyvä. 14 jäljellä 7 rahoin. Todella iso. Ja siitä jäätävä stäkki saadaan, jäätävä all-in tuohon aivan pimeä tuo vihon pusku S10, siinä ei ole mitään järkeä. Niin tuota, tällä hetkellä tilanne on se, että ollaan melkein kuplassa 12 pelaajaa jäljellä 7 rahoille ja nyt meillä on semmoinen, onks meillä 300 kiloa nyt, en ole ihan 100 varma, kuitenkin on yli average ja nyt otetaan rahastus tästä. 9 pelaajaa jäljellä 7 rahoille ja nyt siirrytään finaalipöytään. Meillä on hyvä stack, nämä on 25 kilon merkkejä. Näinkö se meidän rahastus täältä tulisi? Reissu ensimmäinen. Täällä on kupla puhkeamassa, ei olla kädessä mukana. Kyllä. Rahoilla ollaan. Bubble boy. Luvattiin puvulla pojalle kaikki antaa 20 taskusta. Pikku diili. Filippi S7 vastaan 3-3. Isompi pino on kyllä meillä. Ups. 4 pelaajaa jäljellä. Sitten S6 vastaan 5. Eikä tule. Meillä on 3 jäljellä tällä hetkellä. No niin, tässä tehtiin vähän diiliä ja neuvoteltiin ja tehtiin semmoinen ratkaisu, että 1849 olisi kaikille, jos jaetaan 3 Pekkaan nämä myylaan pienimpino, niin näin päätettiin tehdä sitten ja pinten neuvottelujen jälkeen. Tästä yhdestä kaverista tulee voittaja ja pyttyä nyt ei tullut, mutta ihan hyvä tilipäiväni. 1800 siinä. Jees, se oli semmonen. Äkkiä ne tilanteet muuttuu. Nyt on reissussa pelit ihan mukavasti plussalla. Ja tuota, vähän tuo diili mietityttää silleen, että minulla oli pienin pino. Se yksi isoin pino se teki ihan järjettömiä kippejä. Mie painoin 10 BB tästä vastaan blind useamman kerran. Niin sillä oli Kalle jätkää, S7 ja muuta. No sinällään ICM, että kaikki vaikuttaa, mutta tuota, silti minä luulen, että se pelasi aivan liian tiukkaan. Mutta se viimeinen oli, se yksi kolmas kaveri oli sitten ihan suhtia rissään. Niin. Mutta averkepinot on niin pieniä, jotta reilua 10 big blindia, niin tuota. Ei tuossa nyt ikinä pienimmillä pinoilla tuommoinen
choppa olisi niin kuin huono olla. Toki tilastoihin olisi voinut se pyty saada, että se olisi niin kuin houkuttanut vähän, että olisi saanut sitä voita, mutta varmaan rahaa 1800, niin parikymppiä heitin tippiä vielä siitä, niin tuota, hyvä näin. Tässähän meni melkein koko päivä. Se oli jännä, kun 7 rahoiden, niin sitten kun yksi tippu, niin pelattiin varmaan tyyliin puolitoista tuntia niin kuin seuraava tippu. No en tiedä ihan, mutta kuitenkin niin aika hitaasti tuo eteen. Jees. Nyt pitäisi ottaa syömishommia miettiä, sitten mennä tuohon iltaturnaukseen verkaata leitirikillä. Joku barbecue-homma voisi kiinnostaa, jos löytäisi mieleen sen täältä. Pitääpä haeskella. Netistä katsoin, että tässä on tämmönen barbecue-paikka, tommonen puolen mailin kävely oli tuolta hotellilta, niin tää on saanut hyvät arvostelut, niin mennäänhän tänne. Tässä on muuten naapurissa tää TV:stä tuttu panttilainaamo. Ihan on sen näköinen setti, että voidaan hyväksyä kyllä. Ihan kaikkia kysymyksiä en ymmärtänyt, mutta sanoin, että jees, jees vaan, niin se laitteli kaikenlaista tuohon päälle. Liian iso annos oli ripsejä, eihän niitä jaksanut syödä kuin vähän yli puolet, jos hän nyt ottaa vaan se puolikas ripsi sitten. Mutta nyt tähän iltaturnaukseen. Saan 30 lätkyttäviä pienillä tämmöisellä reilun tunnin leitrekillä sisään. Niin ei muuta kuin ajoa. Re-entry otetaan. Jokaisessa pelissä flipaataan kaksi värimetoa. Aika heikoissa olla. Ei ole enää ihan niin heikoissa, mutta joo, ei riitä. Sitten arvotaan hiluilla 7 big blindilla. Vieläkö otetaan re-entry? Edellä ollaan. Kaverilla on väriveto. Suora vetokin, mutta mikään ei tuu maalle. Liivin päälle painoa 5-4 suitit. Oli toinenkin liippaa. 6-8 on siellä. 7-kin ois jees. Padatkin käy. Patahan sitä tuli. No niin, iltaturnauksessakin on rahastussaumaa. Meillä on 36 kiloa ja 36 pelaajaa jäljellä ja 13 rahoille. Niin sehän menee useammin kuin kerran 3 rahoille nyt sitten. Niin katsotaan, miten meille tässä käy. Naulat vastaan. 3-5. Hold it. Ei mikään valtava potti. We're getting up from your table to sweat the action at the other table. Hand it is for one hand player per hand. So if I see somebody helping somebody in a hand, it's an automatic penalty, alright? That means, hey, fold, he's all in over there. Run it back. That's an automatic penalty. You're going to take 2 minutes off the clock for each hand. If you are all in and get called, do not turn your cards over until I tell you to do so, okay? Dealers, you can run the action, just don't go to showdown. 2-4-4, you're in. Jotain 75 on meillä. Ollaan virallisesti puplessa, mutta sovittiin, että jokainen maksaa 10 puplepojalle, niin pistettiin kello pyörimään ja pelataan normaalisti, ei ole hand for hand. Niin. Mut virallinen rahasto tulee vaan 13. EV-mielessä ei kannata tämmöisiin diileihin varmaan suostua, mutta tuota ei nyt viitin käydä tämmöisessä höpö-höpö-turnauksessa kiikuttelemaan kuitenkaan. Että jees, mutta rahastus on ehkä tulossa. Nyt ollaan virallisesti rahoilla ja meillä on tuommoinen 15 big blindia, mikä average stackki. Taukoa taas pukkaa. Meillä on 91 kiloa. 11 jäljellä. Ylityksenä tämä menee kello on 12:30 jo yöllä. Niin pitkä päivä tässä on painettu jo yli 12 tuntia siitä, kun ekat pelit aloitettiin. Olihan tuossa toki muutama tunti välillä taukko. Joo, eli varmaan rahaa 264 vastaan. Vähän törmätään blindin välissä. A3 vastaa AJ. No 3, please. Thank you.
You might have some chips left over. Split. Split. Oh, fucking split, really? Yes, you're holding the ace. It is a split. All right, pull your bet back. Turn them up. Okay. On sitten iso 8 vastaan AK. Ei vielä A-ta eikä K-ta. Ja sitten alkaa finaalipöyt. Kumpihan se on kovempi saavutus? Jonesin 2 finaalipöytää samana päivänä vai Phil Helmutin 17 VSOP Ranekt? En tiedä, se on kyllä ihan 50-50. Tikko tikko. Meillä on Hilu AQ vastaan S10. Ja kymppi flopissa. Straight. It's a straight, yeah. Ai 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 ai, mentiin flopilta sisään, parempi kikkeri. Vähän mennä raume suoran veto sille. Se voi tulla. Ei, mutta asuu kikkeri. No se kikkelpaa. Pressiä tehdään, otetaan tonnin merkit pois pelistä. Meitä on 3 jäljellä. Nää ehotteli jo diiliä, mutta mie sanoin, että me on yhden diilin tänään tehnyt ja nyt me pelaan voitosta. Meillä on aika tasastakin, me on vähän alle averke, meillä on joku 3. No, pikkasen alle averke varmaan, en oo ihan 100 varma. Voi olla jopa tuo averkekin. Jees, hyvää tilipäivä tulee. Flopilta sisään kärkiä vihulla. Keskipari. Ja taitaa holdata. Ei olla mukana, mutta saattaa alkaa houkuksi. Jätkä 8 vastaa AK, jos tuli jätkä tai 8, niin 8 tuli, mutta siellä on myös S. Meillä on ainakin puolet pelimerkeistä, ellei enemmän. No niin, nyt pikkupinua vastaan. S4 vastaa akka 7 ja edellä ollaan. Hyvä. Ja huppi alkaa. Thank you. Here. Nyt puhutaan vihunkaan diilistä ja sitäkin kiinnostaa Hendon moppia saada pytty, niin otetaan ICM-numerot tietoa, että paljon. Yes, sir. Paljon olisi ICM-diili. Minulla on ihan sama oikeastaan, mikä se raha on, että jos se nyt pitynyt saa tilastoihin ja ihan hyvää rahaa, se on joka tapauksessa. $2,900 olisi normaali. 2602 and 2123. Fine for me. 21. You're getting better than second place money. Yeah, he's dropping money and you're making more money. Sorry, how much was it? 2602 and 21. If you are gonna make a deal in the heads up, it has to be better than second place money. Yeah. So it's, I get like $300. Yeah, 18, you're getting a little more than $300 more. And we don't, we stop playing? Yeah. You can get 100 more even. I add 100 for you. So he's gonna give you 2223. Okei, okay, thanks. Sieltä turnausvoitto. No niin, sieltä pytty kotiin, ei siinä mitään. Ei otettu riskiä, että lähdetään pelaamaan ja kuitenkin hyvät rahat saa joka tapauksessa. Mikähän se oli, 2600 vai mitä ne sanoo, jotain sellaista. Ja siitä minä annoin se 100 vielä pois, niin 2500. No niin, 2502 oli tarkka voittosumma ja 50 jätin tippiä. Huha, hei, härmäpoika voita vei, näin siinä kävi. On se jännä juttu jostain syystä tuo voittaminen on keskimäärin mukavampaa kuin häviäminen. Minä en tiedä mistä se johtuu, mutta kai siinä joku tieteellinen selitys sillekin löytyy. Joo. No, se on Golden Nuggetin turnaussarja pelattu. Tämä oli viimeinen turnaus koko sarjasta täällä ylipäätään. Ne lopetti pelit tuohon ja sulki tuon koko salin. Ja tuota. Minunkin on täällä huomenna pitää muuttaa pooloon. On se kyllä jännä, kun eilinen
meni niin penki alle ja jotenkin oli mielessä viime vuoden reissu, kun ei oikein runannut pelit pääasiassa, niin tuota, tuntuu, että tälleenkö täällä taas mennä ja miten tässä käy, mutta äkkiä ne tilanteet vaan muuttuu, että ei ole pelipäivät veljiä keskenään. Nyt on aika hyvä tilanne. Tässä on muuten tällä hetkellä yhteenveto peleistä. Näyttää ihan mukavalle. Jees, katsotaan mitä huomenna tehdään. Aamulla pitäisi vaihtaa sinne stripille ja tuota. Huomenna on muuten 4th of July, eli tuota, itsenäisyyspäivä. Täällä niin varmaan ilotulitukset ainakin on illalla ja en tiedä onko jotain muuta juhlallisuuksia, mutta. Ei muuta kuule kuin huomiseen ja palaamme asiaan.